Tervetuloa tänne aurinkoisen Pohjois-Savon seuraamaan Soraformuloiden koronakapin ensimmäistä osakilpailua. Ja täällä onkin lähtö jo järjestäytymässä viivalle. Ensimmäisessä ruudussa siinä vuoden 82 maailmanmestari Keijo Rosberg Iisalmesta. Ja otetaan tähän Keijon kommentit ennen kilpailua. Ei Suomessa arvosteta tämmöistä, eikä varsinkaan moottoria. Tosiaan Keijo Iisalmesta, hammaslääkärin poika ammatiltaan, ylioppilas ja vuoden 82 maailman mestari. Kakkosruudussa Ruotsista Ronnie Pettersson, Super Swede, Örebrun seudun UA. Ja ruudussa 3 Michele Alboreto, Kovaluu Italiasta, viimeisin kärkitulos ajettu 82. Las Vegasissa kirkkaissa valoissa ja siinä Thierry. Hän on maksanut 500 000 arvostallille tästä ajopaikasta ja siinä Nigel Mansell, vuoden 1992 maailmanmestari ja myöskin 1993 kartsarien mestari. Ja sitten ruutu 6, Pohjois-Savon piirin mestari vuodelta 2018, Tomi Pulkkinen, Fiat 600-sella. Ja saa nähdä, pystyykö Pulkkinen vastaamaan näille maailman tähdille. Punainen palaa. Ja vihreä. Vihreä syttyy ja kyllä taitaa Pulkkiselle mennä vähän liian helposti tämä.
ensimmäiset testikierrokset on nyt ajettu jokkisradalla tällä autolla ja ei tietenkään vielä tarvii valmis auto olla, että toista vuottahan tässä on aikaa ennen kuin kisapäivä on, mutta ihan ok lähtökohtiin nähden, että pystyy sillä kovaa ajamaan ja suurin piirtein kaikki pelitti kytkin polkimen kanssa vähän ongelmia, jäi pohjaan pari kertaa ja sitten siitä petti tämä takaisin tuleva toppari, niin se putosi aina sitten lattiaan. Muuten nyt ei vielä isompia murheita siinä ollut, vähän pompottaa, jos luisussa tullaan asfaltille ja näähän pompottaa monesti. Ei tiedä, saako sitä edes pois. Ja sitten ohjauksessa tuntui vähän, että ei niin kuin lähde reagoimaan käännökseen, kun ajetaan suoraan. Ja sekin sitten löytyi, kun vaan tarkisti tuolta, niin ettei oli jäänyt aurausta jonkun verran tuohon renkaisiin. Mut nyt pieniä muutoksia, mitä mieleen juolahtaa tähän ja uusi testi sitten kun saa ne tehtyä.